Tervetuloa kuuntelemaan Suomen rohkeimpia puhujia. Tämä on Suomen änkytysyhdistyksen tuottama podcast, jossa puhutaan änkytyksestä ja kaikista änkytykseen liittyvistä aiheista. Tämän podcastin tarkoitus on tehdä vertaistuesta helpommin saavutettavaa ja levittää änkytystietoisuutta. Meidän podcastin ihan koko tuotantotiimi koostuu ihmisistä, jotka änkyttävät. Meillä on joka jaksossa eri änkytykseen liittyvä aihe, ja tänään ekassa jaksossa pureudutaan siihen, että mitä änkytys on ja millä eri tavoin se vaikuttaa ihmiseen. Aiheen lisäksi meillä vaihtuu joka jaksossa meidän juontajat, ja meillä on tänään tässä jaksossa juontajana minä, eli Oskari Piilonen. Ja minä, Liina Lindvik. Ja me ollaan änkytetty lähes koko elämämme, mutta tänään puhutaan ei siltä, miltä änkytys tuntuu, vaan mikä änkytys oikeastaan on. Ja että saataisiin enemmän tietoa tästä aiheesta, niin ollaan kutsuttu tänne ammattilainen. Meidän tämän jakson vieraamme on tehnyt paljon tutkimusta änkytyksen parissa. Hän on muun muassa väitellyt tohtoriksi vuonna 2019 hänen väitöskirjallaan Miten puhe sujuu? Tyypillisen ja poikkeavan puheen sujuvuuden piirteitä. Tutkimustyön lisäksi hän toimii lehtorina Tampereen yliopistolla, tulevaisuuden puheterapeutti ja opettajan. Hyvät kuuntelijat, toivotetaan tervetulleeksi Nelly Penttilä. Kiitos. Oli kiva tulla tänne. Kiitos kutsusta. No niin, Nelly, tervetuloa meidän podcastin ensimmäiseen jaksoon. Onko sulla muuta, mitä haluaisit kertoa itsestäsi esim. Harrastuksesta tai muuta jotain niin kuin jännää, mitä haluaisit niin kuin kertoa meidän kuulijoille? Joo, kiitos, että sain tulla. Tosiaan, en tiedä mainittiinko tuossa, mutta olen siis myös puheterapeutti, että vaikka niitä siellä koulutan, niin olen itsekin tehnyt kuntoutustyötä aikoinaan. Mutta edellisestä kerrasta, kun olen oikean potilaan kohdannut, niin siitä on muutama vuosi vierähtänyt. Että tavallaan olen pelkästään tehnyt tutkijan töitä tässä näin viimeiset vuodet. Olen suuri mäyräkoirien ystävä, sellainen pieni detaili tähän näin. Tärkeä tieto. Erittäin tärkeä tieto. Kaiken kokoiset mäyräkoirat, kaikki karvamääritelmät, kaiken väriset mäyräkoirat. Se on niin kuin ihan eläinten aatelia. Toi pitää laittaa niin kuin muistiin, jos ikinä pitää joku lahjaustaa. Kyllä, ehdottomasti. Me ollaan tänään tosiaan sut kutsuttu paikalle ja juttelemaan meidän kanssa änkytyksestä. Miten sä, Nelly, tätä aihetta pitkään tutkineena asiantuntijana voisit niin kuin määritellä tavalliselle maallikolle, että mitä änkytys on? Tavallaan asetelmahan tässä on hassu ja mä haluan sen position tuoda jo heti esiin, että minut määritellään sujuvaksi puhujaksi. Ja nyt on mielenkiintoista se, että tavallaan minä sujuvana puhujana kerron, mitä änkytys on. Ja mä haluan tämän tuoda tässä alkuun selväksi tavallaan, että tämä positio on epäaito. Eli nyt kun mä kerron, mitä se änkytys on, niin puhun pelkästään sitten tutkimuksen näkökulmasta, mitä on itse selvittänyt ja mitä muut kollegat on selvittänyt. Änkytys on varmaan peruspulliaisille. He kuulee sen. Se on niin kuin heille se änkytys. He kuulee tavallaan änkyttävän puheen, joka meille tavallaan luodaan jo semmoisena stereotypiana, koska kaikki sarjakuvahahmot, Walt Disney-hahmot, jotka pelkää, on ujoja, arkoja tai valehtelee, niin nehän änkyttää. Ja sieltä meille tuodaan tavallaan ekan kerran se semmoinen änkytys ja siihen liittyy myös tietynlainen
ajatusmaailma, mikä on sitten taas toinen puheenaihe ehkäpä. Mä en tiedä, kuinka paljon tässä nousee nyt esiin semmoisia mun omia poliittisia näkökulmia tähän. Näin mä yritän olla, kyllä, mä yritän olla provosoimatta itseäni, koska se on yleensä se, mitä mulle tapahtuu. No joo, mutta takas tähän. Eli me kuullaan änkytys, että se on puheen häiriö, puheen sujuvuuden häiriö. Puhe on katkonaista, se pomppii, se saattaa yhtäkkiä pysähtyä, tai sitten se saattaa jäädä vähän niin kuin levy päälle, että se venyy. Sitä on niin kuin tavallaan änkytys tällainen hyvin fyysisenä ulottuvuutena. Kaikki meistä änkyttää, eli maailmassa ei ole olemassa sellaista ihmistä, joka ei ikinä änkyttäisi. Eli se on tavallaan ihan normaali ilmiö, mutta aletaan kutsumaan sitä häiriöksi silloin, kun änkytystä esiintyy yli 3%. Eli meillä on myös tähänkin tämmöiset aika maagiset numerot. Ja miten se jää pysyväksi? No tosiaan ajatellaan, että änkytys ylipäänsä, se on tämmöinen neurobiologinen ominaisuus. Vauva syntyy, hänellä on se ominaisuus. Ja sitten se on vaan niin kuin tavallaan sattumusten summa, ympäristön, erilaisten tavallaan kehityksellisten asioiden yhteisvaikutus, että kenellä se änkytys sitten alkaa. Se on noin 5%. Ja sitten kenellä se ikään kuin kroonistuu, eli jää päälle, ja se on sitten 1% väestöstä. Tämä on niin kuin se polku. Mutta joo, ehkä niin kuin änkytyksen, me kuullaan se, mutta se, mitä me siitä ajatellaan, on niin kuin toinen asia. Se on ominaisuus, mutta se voidaan nähdä myös häiriönä. Se voidaan nähdä, niin kuin, riippuu miten me sitä tarkastellaan ja minkälaiselle pulliaiselle mä tätä kerron, niin mä varmaan antaisin aina vähän erilaisen vastauksen siitä. Mutta pysyvä ominaisuus. Eli sitten kun änkytys kroonistuu, niin se on silloin pysyvä. Joo, oli hyvä huomio, mitä sanoit, että se on niin kuin kaikilla, kun musta tuntuu monilla on ehkä semmoinen mielikuva, että se on vaan niin kuin tietyillä ihmisillä, mutta oli hyvä, mitä sanoit sen, että se on kaikilla ihmisillä, mutta jollakin vähän enemmän tai vähän vähemmän. Kyllä. Ja meillä on niin kuin, elämässä tulee kaikilla semmoisia hetkiä, jossa tulee sitä änkytystä. Aivan. Kun on stressaantunut, kun on emotionaalinen tilanne, kun on, että semmoisia kukaan, että tosiaan ei ole olemassa ihmistä, joka jänkyttäisi, koska se on vaan niin kuin mahdottomuus. Ihan sillä lailla, jos ajattelee neurobiologiaa ja lihastyötä, koska kun me puhutaan, meillä on 100 lihasta, jotka toimii samanaikaisesti, hienosti, täydellisesti yhteistyössä. Kaikki ajoitukset, liikkeet, liikeraidat, lihastonus, kaikki on niin kuin perfect. Mutta näinhän se ei ole, koska tähän hienoon koneistoon vaikuttaa kemialliset asiat, meidän aivokemia, dopamiinin säätelyt, serotoniinin säätelyt, kaikki ne rasvat, jotka siellä tavallaan pitää tämän koneiston käynnissä. Ja jos me ollaan stressaantuneita, me ollaan masentuneita, me ollaan kännissä, me ollaan ahdistuneita, me ollaan tunteen vallassa tai me ollaan tylsistyneitä, niin ne kemiat vaikuttaa meidän puheentuottoon. Niin tavallaan sekin on yksi sellainen tekijä, että minkä takia myös esimerkiksi änkytys vaihtelee, että jos henkilö änkyttää, niin se sama ihminen voi olla hyvin erilainen eri aikakausina. Joskus on sillä, että eihän se änkytä ollenkaan. Mikä änkyttäjä se semmoinen on? Ja nyt hän taas änkyttää. Eli tavallaan, niin kuin, että jos kuvailee, että minkälainen on änkyttävä henkilö, niin semmoista tavallaan kuvausta ei pysty tekemään, koska se änkytys vaihtelee. Ja sitten ihminen itse myös saattaa tehdä semmoisia strategioita, että mä nyt päätän vaikka vältellä tiettyjä sanoja ja sitten ei vaikka änkytäkään siinä hetkessä. Ja, että se on myös semmoinen niin kuin muuttuva ilmiö, se änkytys. Joo. Toi hyvä, että esille, kuinka niin kuin moninaista just toi on, koska tuntuu moni ehkä ymmärrä sitä, että se ei ole vaan toistoa, vaan siinä kuuluu just niin kuin monia eri kerroksia. Niinpä. Sä tuossa äsken vähän mainitsit tuosta änkytyksen välttelemisestä. Minkä takia ihmiset, jotka änkyttää, saattaa haluta piilottaa sen piirteen itsessään? Niin, toihan on tavallaan yhteiskunnallinen kysymys. Niin, joo. Aika isostikin, rakenteellinen kysymys, aika isosti, mutta myös hyvin inhimillinen. Jos ajatellaan, että yhtenä päivänä sä huomaatkin, että sun
käsi heilahtaa tällä. Sä pelästyt sitä, mitä tapahtuu. No, ehkä se oli vaan joku tämmöinen ohimenevä juttu. Sitten uudestaan tapahtuu ja sä oot sillä lailla, että holy shit, nyt tiedätkö, mitä tapahtuu mun kehossa. Mä en pysty kontrolloimaan sitä. Sitten sä mietit, että itse asiassa mä aamulla taisin juoda teetä, niin ehkä se johtuu siitä, eli mä en juo teetä, niin se ei enää tapahdu. No pari päivää menee ihan hyvin, mutta taas se sun käsi tekee. Sitten se alkaa vaan lisääntyä, koska sulla alkaa ahdistaa ja jännittää, että mitäs jos nyt kun mä menen luentosaliin luennoimaan, mitäs jos siellä tulee tämä? Mitä mä voisin tehdä siinä tilanteesta semmoisen siellä luentosalissa, että se mun käsi ei tällä nyt kähtäisi. Ehkä mä voin laittaa jonkun paidan, joka on niin tiukka. Niin tavallaan tämä on se ketju. Eli me halutaan tavallaan, se on pelottava asia, kun se änkytys tulee, koska se on kontrolloimaton. Ja ihan mikä tahansa ihmiselle tämmöinen kontrolloimaton asia, niin se on, niin kuin herättää semmoisen pelon, ja että mulla ei ole hallintaa. Ja sen takia on inhimillistä, että sä haluat välttää sitä, että sä haluat tehdä tavallaan elämästäsi helpompaa. Ja nyt me päästään siihen ajatukseen, että miksi se elämä olisi helpompaa silloin, kun sä et änkytä esimerkiksi, tai että sun käsi ei heilahda näin. Niin sen takia, koska sitten yhteiskunta, kun ne kuulee sen änkytyksen, niin ne on, että mitä? Koska se on poikkeavaa. Ja taas tämmöinen inhimillinen, mutta tavallaan myös inhottava piirre ihmisessä on se, että me niin kuin tosi huonosti siedetään poikkeavia asioita. On kyse sitten ihonväristä, on kyse sitten ihmisen koosta, on se sitten äänestä, on se sitten apuvälineistä, puhetyylistä, niin me ollaan tosi herkkiä pongaamaan sillä, että tämä ei ole ihan normivariaatiossa, ei ole, nyt tässä on jotain kummallista. Niin sitten kun se yhteiskunta sun ympärillä on sellainen, että se ei siedä sitä, että sun käsi heilahtaa, niin totta kai sä silloin paketoit sen sun kätes mieluummin tähän näin, kun elät sen kanssa, että se saattaa jollain luennolla näin ja jollain taas ei. Ja sitten kun se on just sitä vaihtelevaa, että hei, nyt on ollut siis makea kesä, ei ole mitään, käsi on ollut tässä niin kuin ihan ok ja sitten yhtäkkiä taas. Niin tavallaan se on se, että siinä on niin kuin monta syytä, siinä on niin kuin semmoisia inhimillisiä, ymmärrettäviä syitä, mutta se on ennen kaikkea rakenteellinen, koska jos me kuultaisiin esimerkiksi änkyttävää puhetta, jos me kuultaisiin, nyt mä en tarkoita sitä, että bussissa tai tuolla, vaan televisiossa, radiossa, elokuvissa, siis ylipäätänsä populaarikulttuuri, media, jos me kuultaisiin myös tavallaan poliitikoilta muutakin viestiä kuin sitä, että minäkin olen änkyttäjä, mutta minä pystyn silti puhumaan sujuvasti. Koska tämähän on se tarina, mitä nämä meidän tavallaan kuuluisat änkyttäjät. Katsokaa, he ovat änkyttäjiä, mutta kukaan ei tiennyt sitä. Mahtavaa, koska me halutaan, että he pyrkivät siihen sujuvaan puhetapaan. Se on jotenkin tämmöinen, niin kuin, mutta tämä rakenne ja se, että kun me ei kuulla sitä änkytystä, se ei ole meidän yhteiskunnassa esillä, niin, ja se pyritään kuntouttamaan pois, niin totta kai nämä on semmoisia syitä, mitkä aiheuttaa sen, että ihminen alkaa välttelemään ja syntyy esimerkiksi piiloänkytystä, syntyy niin kuin hyvinkin massiivisia ja ihmiselle vahingollisia strategioita, joilla hän pyrkii tekemään kaikkensa, että hän menisi sujuvasta läpi tai että hän ei änkyttäisi. Ja se on niin kuin semmoinen, yes. En tiedä vastasinko kysymykseen, mutta että jos lähden laukalle tai sivuraiteelle, niin opiskelijoillekin aina sanon, että siinä kohtaa voidaan luennon aihe oli ihan joku muu. Ei vaan. Sä tuohon vastasit ihan mahtavasti. No niin, kiitos. Ja me tykätään ainakin siitä, että tulee just eri näkökulmia. Just se, että niin kuin laajastikin kerrot, koska totta kai esim. Meille kuulijoilla on tuommoisia asioita, että ne ikinä äskään miettineet, että hei, että miksi mä haluan olla niin kuin sanotusti sujuva puheinen. Että se voi olla semmoista niin kuin sisäistäkin niin kuin ei itsensä hyväksymistä. Tai just tämmöisiä asenteita, mitä saatu niin kuin, yhteiskunnasta, että sun pitää olla niin kuin sujuva, että niin kuin pärjäät. Että ei moni varmaan niin kuin äskään huomaa sitä, mitä on hyvä, että tästä just silleen niin kuin, puhutaan, niin että tulee enemmän niin kuin se tietoisuutta, että hei, että sä voit myöskin änkyttää ja saa myöskin kuulua. Kyllä, ehdottomasti. Nostit tosi hyvän pointin tuossa, kun sä just kerroit noista kuuluisista
änkyttävistä ihmisistä. Siis se heidän, heidän onnistumistarinansa niin kuin nähdään aina sen kautta, että he on lapsena änkyttäneet ja sitten he on päässyt siitä eroon ja sen kautta heistä on tullut aikuisessa ja Jenkien presidentti ja kaikkea tämmöistä, mutta toi on jotenkin hyvin ristiriitaista, kun se tavallaan siinä maalataan, niin kuin, että siinä koitettaisiin ymmärtää sitä änkyttävää ihmistä, mutta sitten kuitenkin niin kuin nähdään se änkytys semmoisena estävänä tekijänä, joka oli niiden haaveiden ja unelmien tiellä. Ja toi on se narratiivi tavallaan, mitä halutaan kertoa. Se on just tämmöinen selviytymistarina. Ennen änkytin, no nyt kun en änkytä, olen tosiaan presidentti. Muistan joskus, ehkä voi ollakin, että on ollut itse asiassa ihan joku änkytysyhdistyksen oma tämmöinen YouTube-video tai haastattelu. Siinä Matti Vanhasta haastatellaan. Joo. Onko se teidän? Joo, se on meidän. Joo. Niin siinähän on myös hauska tämmöinen, tai sama narratiivi, että Matti Vanhanen kertoo, että joo, hän änkyttää. Ja sitten hän kertoo siitä, miten hienosti hän on keksinyt näitä keinoja, miten hän ei änkytä, miten hän harjoittelee tekstejä ja lukee. Ja sitten miettii vaan sillä, että niin miksi Matti Vanhanen ei voisi änkyttää siellä eduskunnassa. Tuntuu, että siis eihän se voi olla niin kuin mistään, että täytyisi niin kuin nopeasti saada sanottua jotain, koska siellähän niin kuin istunnot venyy ja vanuu vaikka mistä syistä. Ja tavallaan, että mikä homma? Miksi hänen pitää nähdä niin, käyttää sitä energiaa niin paljon siihen, että hän miettii, että hän ei niiden työkavereiden edessä änkyttäisi, kun hän voisi käyttää sen energian tavallaan siihen itse substanssiin. Että sekin on tavallaan siitä pois. Mutta just toi tommonen narratiivi ja tarina, mitä me halutaan kertoa siitä, että hänkin änkytti, ei uskoisi. Ja nyt hän on tommoisessa asemassa. Niin se on tavallaan, tämmöistä ableismia, että me ajatellaan, että se on jonkinlainen häiriö, jonkinlainen vamma ja me halutaan, että tavallaan ihminen olisi sujuva. Syystä, että se vaan on tavallaan rakenteellinen ongelma. Niin. Se ei ole edes mikään tämmöinen niin kuin stereotyyppinen tai sellainen, vaan se on rakenne ja sitä rakennetta ylläpidetään. Sitä niin kuin koko ajan ruokitaan ja pidetään kasassa. Niin kuin jos niin kuin änkytystä mietitään tämmöisenä kuntoutettavana ilmiönä esimerkiksi. Joo, tosi hyvä mun mielestä huomio tuotu esille, kun puhuttiin just, me ollaan keskusteltu just semmoisesta, että kun meillä molemmilla on tämä puheterapia niin kuin, kokemuksia, kun me ollaan eri-ikäisiä me kaksi, niin se mallikin on vähän muuttunut. Et nykyisin tulee enemmän just sitä niin kuin hyväksymistä ja sitä piirrettä, mutta varsinkin ennen vanhaa ollut enemmän semmoista, että sun pitää käyttää tekniikoita ja piilotella vähän niin kuin puhutkin äsken tuosta Matti Vanhasesta ja niin kuin tämmöisestä. Että se on ollut mun mielestä mukava puoli niin kuin nähdä, että se kehittyy, mutta esim. Kun sä oot ollut niin kuin tässä alalla, niin miltä ootko myöskin itsekin huomannut niin kuin sen saatusti, että se on mennyt enemmän siihen hyväksyvään suuntaan, vai onko siellä vieläkin semmoista vähän niin kuin, että koetaan mahdollisimman paljon niin kuin peittää änkytystä sanotusti? Niin. Jos ajatellaan änkytyskuntoutusta kansainvälisesti ja siihen liittyvää tutkimusta, niin ehdottomasti on siirrytty just näistä puhetekniikoista ja siitä, että se ainut tavoite on mahdollisimman sujuva ihminen. Eli tähdätään erilaisilla kuntoutusmenetelmillä, on ne sitten suoria tai epäsuoria kuntoutusmenetelmiä, mutta tähdätään siihen, että ihminen olisi mahdollisimman sujuva. Sehän on ollut niin kuin tavallaan se änkytyskuntoutuksen historiallinen pohja. Ja sitä tehdään edelleen. Että jos ajatellaan esimerkiksi LIDCOMPE-kuntoutusmenetelmää, joka on tämmöinen evidence-based, eli on paljon näyttöä, tutkittua näyttöä erilaisista tämmöisistä eri kielisille henkilöille. Sitä on todella paljon tutkittu ja todella niin kuin todistettu se, että kun sä käyt sen LIDCOMPE-programmin terapiajakson läpi, niin sieltä niin kuin tuuttiin menee änkyttävä lapsi, mutta toisesta päästä tulee sujuva lapsi. Ja tämähän on se. Tehdas. Kyllä.
Ja nämä vaikutukset, että kestää jopa 6 vuotta, jopa 7 vuoden seurannassa. Vieläkin he ovat sujuvia, mieletön menetelmä. Sitten ajatellaan, että se on tavallaan moderni sen takia, koska siinä ei tehdä tätä tällaista, että nyt keksitään niitä tekniikoita, että kun tulee äänkytys, niin liuu pois. Ja mieti ennen kuin sanot ja puhut tosi rauhallisesti ja hengität väliin ja mieti etukäteen niitä tilanteita, mitä sanot. Vaan siinähän tavallaan lapsi puhuu, niin kehutaan hirveästi. Ihanasti sä puhut, voi että sä kuulostat ihanalta ja kivalta. Ja sitten tulee äänkytys, niin sitten ollaan sillä lailla, hups, tuliko sulla takkusana? Tuliko sulla pomppusana? Herätetään se tiedostus siihen. Ja sitten myöhemmässä vaiheessa lähdetään niitä, kokeilepas sanoa tämä pomppusana vähän tällainen pehmeämmin. Niin tavallaan sehän on semmoista behavioraalista, että siinä myös sanotaan, mikä on ok, ja sitten tavallaan pehmeästi, että mihin pyritään. Et on niin kuin muuttunut ja enemmän, nythän tuli just viime keväänä tosi mahtava, oli tämmöinen katsaus, kirjallisuuskatsaus, Laiho ja kumppanit sen julkaisi Fluency Disorders-lehdessä muistaakseni, ja siinä oli niin kuin, siis kirjallisuuskatsaus kuntoutusmenetelmistä lapsille, nuorille ja aikuisille, ja toki kuntoutusmenetelmäthän kohdistuu niin kuin lapsiin, ja siellä sitä tutkimusta on eniten, mutta kyllä se niin kuin selvästi, vaikka se LIDCOMP on edelleen siellä se ykkönen niin kuin lapsille, mitä suositellaan, mutta sitten niin kuin aikuisten puolella on tullut enemmän sitä tavallaan, että huomioidaan se semmoinen affektiivinen niin kuin tunteiden vaikutus ja semmoinen psykologinen ominaisuus siinä myös ja vuorovaikutteisuus. Ja sitten on noussut tavallaan myös LIDCOMPen rinnalle tämmöinen niin kuin Palinin vuorovaikutteinen terapiamalli, jossa siinä terapiassa lapsen kanssa niin keskitytäänkin siihen aikuisen ja lapsen vuorovaikutukseen. Ja lähdetään vahvistamaan sitä vuorovaikutusta. Ja mun mielestä se on se, missä puheterapeutit on hyviä. Että he pystyisivät niin kuin boostaamaan sun kommunikaatioasenteita. Ne pystyisivät tukemaan sitä kommunikaatiota. Ne pystyisivät niin kuin rakentamaan sitä vuorovaikutusta paremmaksi niiden sun ihmisten kanssa. Niin tavallaan se on niin kuin mun mielestä se puheterapian paras anti, mitä mä näkisin, että olisi niin kuin tosi hyödyllistä. Mutta toki on tapahtunut tämmöistä muutosta, mutta ehkä liian hitaasti ja liian mielivaltaisesti, koska eihän niin kuin puheterapeutit kaikki kentällä suinkaan toimi niin sen tuoreimman tutkimustiedon mukaan tai mene semmoisiin koulutuksiin. Että eihän siellä ole mitään semmoista, meillä ei ole Suomessa semmoista esimerkiksi koulutusvaatimusta lisäkoulutusten muodossa puheterapeutille, että kun sä oot kerran valmistunut, sun maisterin paperit, sä haet Palveralta sen puheterapeuttitittelin, niin meillä ei ole mitään semmoista, että sun pitäisi käydä 5 vuoden välein päivittää sun tietoa tai sun pitäisi kouluttautua. Ja sitten kun tieto ja tiede ikävä kyllä ei ole aina saatavilla, koska ne ei ole kaikki open access ja harvalla on pääsy, niihin on maksullisia ne julkaisut. Niin sitten jos sä oot niin kuin yksityinen puheterapeutti jossain ja sä et pääse lukemaan niitä, niin tavallaan tämä on niin kuin myös se ongelma, että vaikka se linjaus olisi tehty 2007, että nämä on niin kuin ne käyvät menetelmät, nyt menkää tämän mukaan, niin se, että mitä tapahtuu Nakkilassa tai mitä tapahtuu Riihimäellä, niin se on niin kuin ihan another story, että ei se tavallaan, että ne liikkuu liian hitaasti. Että se, mitä itse tavallaan tutkimuksen kautta sitten kerää kokemuksia, juttelee ihmisten kanssa tai ylipäätänsä lukee, niin se mikä se todellisuus on vielä niin kuin tosi kaukana siitä, että missä pitäisi meidän jo olla, missä meidän olisi pitänyt olla jo kauan aikaa sitten. Tuo on kyllä aika surullista kuulla, että käytännössä se aina niin kuin, toteudu noin, että vaikka meillä olisi niin kuin just noin, tiedetään tieto siitä, mutta just toi, että mitä saadaan käytännössä oikeasti sitten se nakkilaatikko Riihimäelle niin kuin kaikkialle, että on toi kyllä aika muista. Kyllä, ja se on niin kuin tavallaan myös mun mielestä iso ongelma siinä mielessä niin kuin terveydenhuollossa, että he eivät tavallaan automaattisesti anna sitä mahdollisuutta työntekijöille. Että se ei ole silloin myöskään sen puheterapeutin vika, jos hän on siellä terveyskeskuksessa ja hän ei pääse lukemaan niitä julkaisuja, koska se terveyskeskus ei ole ostanut nyt vaikka Taylor Francisin lehtiin sitä lukuoikeutta. Että jos se on ainoastaan, että yliopistosairaaloissa työskentelevät puheterapeutit pääsee lukemaan julkaisuja, niin onhan se tosi epäreilua, että kyllä tieteen
Lähtökohtaisesti pitäisi tietenkin aina olla open access, mutta lehdet päättää, mitä lehdet päättää. Mutta sitten pitäisi yhteiskunnan tulla vastaan niin, että kaikilla olisi yhtenäinen niin kuin pääsy siihen tietoon. Että kaikilla olisi mahdollisuus. Ja sitten se olisi vain itsestä kiinni, haluaako sen mahdollisuuden käyttää. Mutta nyt sitä ei ole sitä mahdollisuutta, niin se on myös niin kuin epäreilu asetelma vaikka kuntouttavalle taholle. Joo, toi on kyllä tosi hyvä huomio. Tosi hyvä keskustelu, minkä niin kuin toit esille, koska esim. Ei mulle tullut mieleenkään edes, että tämä on niin maksumuri takana, että saa päivitettyä niin kuin tietoa, varsinkin jos olet alan ammattilainen ihan, että joo, toi on kyllä hyvä niin kuin nyt tietää ja sekä myöskin meidän kuulijoillekin hyvä niin kuin se ymmärtää, niin ehkä sekin auttaa enemmän empatiakykyä myöskin eri niin kuin, puheterapeutille, koska voi olla, että ei se ole niin kuin heidän mitenkään syytä, se on vaan se, että ei ole niin kuin, pääsyä näihin tietoihin. Eli se on siis hyvin puheterapeutikohtaista, että minkälaista puheterapiaa sä saat tai sun lapsi saa, jos sä laitat hänet änkytyksen takia puheterapiaan? Niin, no lähtökohtaisesti jos ajatellaan, että kuinka paljon änkytyksestä eri yliopistoissa opetetaan, niin sehän jo vaihtelee, koska yliopisto itse määrittää oman opetussuunnitelmansa, että meillähän ei ole mitenkään niin kuin sinänsä yhtenäistä, että jos Helsingin yliopistossa opiskelet logopediaa tai Tampereen yliopistossa logopediaa, niin ei meidän tarvitse mitenkään yhdessä tehdä identtisiä opetussuunnitelmia, vaan ne painotukset tulee niin kuin tavallaan sen henkilökunnan ja ehkä tutkimuksen perusteella ja sen näkemyksen perusteella, mikä siinä on totta kai ne niin kuin yleiset speksit, että mikä voidaan mitään enkelihoitoja Tampereella opettaa, vaan sen takia, että me halutaan, että totta kai täytyy Valviran niin kuin kriteerit täyttää, että voi valmistua puheterapeutiksi tai niin kuin filosofiamaisteriksi ja sen myötä. Mutta se, että kuinka paljon sitä änkytyksestä opetetaan, niin ne vaihtelee tosi paljon. Eli jo lähtökohtaisesti koulutuksessa tietoänkytyksestä vaihtelee, jolloin meiltä valmistuu filosofiamaistereita, eli puheterapeutteja sitten erilaisilla tietopohjilla. Okei. Sitten ne menee töihin ympäri ihan sama julkiselle, yksityiselle sektorille, minne tahansa menee. Heillä on tietyt koulutusmäärärahat, jossakin annetaan enemmän, jossakin annetaan vähemmän. Ja sitten sä vähän mietit, että mihin koulutukseen sä meet. Valitseeko sä sen änkytyskoulutukseen vai meneekö sä sitten johonkin muuhun. Eli sekin taas hajottaa sitä. Eli todellakin se osaaminen on tosi erilaista. Ei ole olemassa semmoista niin kuin tavallaan generalistipuheterapeuttia, joka haltsaa sillä, että sano mulle mikä vaan, siis sokellus, dysatria, afasia, änkytys, ihan mikä vaan. You name it, mulla on kaikkien koulutus. Että tavallaan eihän sellaista ole, että johonkin aina se niin kuin profiloituminen tapahtuu. Ja ehkä sitten itse on kokenut sen niin, että änkytys on tämmöinen tosi kontroversiaali ilmiö, että se vähän niin kuin, myös opiskelijoiden kautta mä tämän huomaan, että he jännittää sitä, että mä en uskalla kohdata änkyttävää asiakasta, koska ensimmäinen pelko on se, että sen terapian jälkeen se änkyttää kahta kauheammin. Mä teen jotain, mä tuhoan sen ihmisen, mä teen vahingossa jotain, että mä pilaan sen. Eli semmoinen niin kuin pelko siitä, että mä en niin kuin osaa, koska kun ne ymmärtää sen kurssin jälkeen, että tämä ilmiöhän on siis paljon muutakin kuin se, että jonkun sana vähän pomppii. Että kysehän nyt ei ole, se ei nyt niin kuin se crucial issue tässä näin, vaan mitä kaikkea muuta siihen liittyy ja ennen kaikkea, miten se vaikuttaa meidän kommunikaatioon, meidän sosiaalisiin suhteisiin, miten se vaikuttaa meidän itsetuntoon, meidän identiteettiin ja miten nämä asiat heijastuu siihen, että mihin mä haen opiskelemaan, mihin mä menen töihin, kenet mä valitsen mun puolisoksi, ketkä on mun ystäväpiirissä. Eli se on koko sun elämän alue, sun koko toimintakyky. Niin kun tämä selkenee, niin sit sä oot sillä, en todellakaan pistä, se on niin kuin lusikkaani tuohon soppaan, etten vaan mokaa. Ja se on niin kuin inhimillistä, vaikka mä kyllä kannustan kaikkia puheterapeutteja siihen, että niin kuin ottakaa asiakkaiksi, jos niin kuin hakeutuu, teille tulee henkilö, joka änkyttää ja haluaa, että kyllä te yhdessä keksitte, että mikä on. Koska monesti, tai tavallaan mä ajattelisin niin, että jos henkilö hakeutuu puheterapiaan änkytyksen vuoksi, niin silloin se on sen henkilön prosessi. Ja hän niin kuin omistaa sen, jolloin hän saa sanoa, mitä hän haluaa, minkälaisiin asioihin ja mitä hän ei halua. Niin kyllä mä uskon, että meidän koulutus semmoisen niin kuin tiedon antaa, että se voi vähän niin kuin räätälöidä
että minkä tyylistä, että ei tarvitse tavallaan niitä samoin sukkahousuja tunkea jokaiselle siellä terapiassa. Mutta joo, se vaihtelee ja siihen vaikuttaa paljon myös sekin, että sit jos sä et ole saanut koulutusta siihen tai sulla on niinku ohut tietopohja, niin sä ajattelet, että en mä niinku, ja se on luonnollista. Mullakin on, muistan kun tein kliinistä työtä pääasiassa, niin kuin olin neuralla töissä ja sitten ihan perus TK-puheterapeuttina, mutta siis jos mulle tuli jotain, että joku puhuu jostain keskoshommista, niin mä olin ihan sellainen tai suullakin halkea, että ai, tiedätkö, kun jos sä et tiedä mitään, niin tunnistaa rajansa tavallaan, tiikeri pysykööt raidoissaan vai miten tämä menee. Että sekin on siinä se semmoinen inhimillinen, mutta totta kai puheterapeutti vastaa siitä väestöpohjasta ja niistä häiriöistä, mitä siellä väestöpohjassa on. Että tavallaan semmoista valikoimista ei saisi tehdä. Sitten täytyy vaan löytää se asiantuntija, että jos sä koet, että ei ole mun juttu, mä en osaa, niin sitten sun velvollisuus on löytää se asiantuntija sille sun asiakkaalle ja näin pitkälti toimitaankin. Joo, toi on tosi totta ja hyvä huomio, että niin, se on yksilöllinen matka. Mm. Kyllä. No niin, Nelly, ollaan puhuttu hetken aikaa tästä ängityksestä ja puheterapiaa ja ammatin maailmasta. Tuli mieleen kysyä ängityksen liittyen stigmasta, että mitä haluaisit kertoa kuulijoille niin kuin siitä, että miten niin kuin ne sana ängitys, mitä se herättää niin kuin heissä ja se yleinen niin kuin, ehkä fiiliskin siitä, että ja itselleen ja sekä mitä ajattelee, että muut ajattelee niin kuin hänestä, jos hänellä on ängytystä. Joo, toi on itselle tärkeä aihe, koska on tutkinut. No jos ajatellaan suomalaista yhteiskuntaa esimerkiksi, niin meillä kun lapsi alkaa änkyttämään, niin se napataan sitten neuvolassa tai päiväkodissa tai jossain otetaan koppia, että nyt tässä on jotain poikkeavaa. Ja sitten se, että nimetäänkö se sille lapselle se asia vai ei, niin se on aika oleellinen. Että sanotaanko, että ei sä änkytät. Vai ollaanko niin, että esitetään, että ei tapahdu mitään. Että niin kuin tavallaan, koska nämä on semmoisia, mitkä vaikuttaa myös siihen sen stigman rakentumiseen. Ja se stigma tavallaan tiedetään, että änkyttävillä henkilöillä on tämmöinen änkyttävän henkilön stigma ja pyrkimys siihen, että he yrittävät tavallaan olla sujuvia ja ajattelee, että kun mä änkytän, niin mä en sen takia voi esimerkiksi, en ole niin kuin tavallaan täysivaltainen kaikissa asioissa. Että mä oon jotenkin altavastaavana, että joko mun täytyy tehdä vähän enemmän, yrittää vähän enemmän, tai sitten mun täytyy kiertää jotain asioita, koska jotkut ovet on mulle suljettu. Ja nämä on niin kuin niitä yhteiskunnan ongelmia, että on ajatuksia, että änkyttävä henkilö ei voi toimia vaikka opettajana. Vaikka voi, miksei voisi. Mutta se on tavallaan se rakenteellinen ajatus siellä. Tai sitten joku voi ajatella, että ei voi olla lääkäri, joka änkyttää, tai ei voi olla puheterapeutti, joka änkyttää. Ja kaikki tämmöiset ajatukset, ja vaikka ne olisikin tavallaan purettu ja sanottaisiin, että ei, kyllä sinä saat opiskella ihan mihin ammattiin vaan. Ja toki, niin aina löytyy se rakenteen ylläpitäjä, joka sitten aina on se joku koulukuraattori tai joku foniatri tai joku puheterapeutti, joka sanoo, että kun ei tämä ala sovi sulle tai sä et pysty tätä tekemään. Jos me ajatellaan, että ihminen elää tämmöisen näinkin, jos ajatellaan änkytystä ja puhetta ylipäänsä, sehän on ihmiselle eläimenä se meidän uniikki ominaisuus. Tämä meidän tapa viestiä puheella. Ja me ollaan tosi herkkiä kuulemaan puheessa kaikki pienetkin vibat ja nyanssit. Ja sen takia se on tosi tärkeä osa ihmisen identiteettiä, esimerkiksi ääni. Ja me tiedetään, että esimerkiksi niin kuin erilaiset äänihäiriöt voi tosi voimakkaasti vaikuttaa sun identiteettiin, koska sä ajattelet, että mä en kuulosta itseltäni. Koska meidän jokaisen äänikin on niin kuin uniikki samalla tavalla kuin sormenjälki. Niin tämä stigma, joka ihmiselle pikkuhiljaa kasvaa, me tiedetään tutkimusten perusteella, että jopa 3-vuotiaat lapset, jotka änkyttävät, kokevat itsensä niin kuin huonommiksi kommunikoiksi kuin sujuvat. Eli jo siinä vaiheessa ne tunnistaa sen, että tässä on jotain outoa. Ja muut lapset tunnistaa, että tuossa on jotain outoa. Sitten kasvaa, tulee erilaiset sosiaaliset paineet, erilaiset vastuut. Meillä on koulussa erilaisia puhetehtäviä, muuttuu monimutkaisemmaksi tämä kuvio.
Ja sitten jos siellä tehdään tämmöistä karhunpalvelusta, että no kuule Joni-Petterin ei tarvitse aamupiiriin osallistua, kun se änkyttää. Sä voit olla ihan hiljaa, niin sulla on mukavampi elämä. Tai että Liisa Pirkon, niin sun ei tarvitse esitelmiä pitää ollenkaan täällä lukiossa, kun me ajatellaan sun parasta, kun se on niin kamalaa sulle varmaan, niin sun ei tarvi. Eli sitten on aina näitä, jotka tekee tämmöisiä inhottavia karhunpalveluksia sen sijaan, että sanoisi, että no niin luokka, shut the fuck up. Ja Liisa Pirkko, sä voit ottaa ihan tämän koko ajan, että vaikka 20 minuuttia olisi esitelmä, niin mä oon laittanut sulle 40 minuuttia kelloon. Tämähän olisi niin kuin se ratkaisu. Ja muut istuu hiljaa ja kuuntelee. Niin sitten jos ihminen elää tämän stigman kanssa, sitä ei lähdetä käsittelemään, sitä ei lähdetä purkamaan, sitä ei lähdetä miettimään, että miksi mä ajattelen näin, kuka mut on saanut ajattelemaan näin. Ja miksi tämä maailma ajattelee änkytyksestä näin? Miksi tässä maailmassa ei saa olla änkytystä? Miksi tässä maailmassa ei saa olla narisevia ääniä? Miksi tässä maailmassa ei saa olla uvulaarisia ärriä? Et kuka tämän on ja miksi ja kenen haitta ja kenen kokemus se on ja kuka sen silloin niin kuin omistaa? Että mikä se on se kokemus? Et sitten pahimmillaan me tiedetään tutkimuksen perusteella, että esimerkiksi änkyttävät henkilöt, niillä on kohonnut itsemurhariski. Änkyttävillä henkilöillä masennus, ahdistuneisuus, todella yleistä, todella tyypillistä. Erilaiset muut ahdistuneisuushäiriöt, tosi tyypillisiä. Ja sitten se kokemus siitä, miten se vaikuttaa sun vuorovaikutukseen, että jos sä joudut tavallaan siinä vuorovaikutustilanteessa kaiken energiasi käyttämään siihen, että sä puhuisit mahdollisimman sujuvasti, niin se riski, että sä kadotat sun ajatuksen tai sä supistat sun ajatusta, että sä et sano sitä koko hienoa storya, vaan sä päätät, että mä päästän nyt aina itseni helpolla ja sanonkin vaan tämän pienen. Tai se, että kun sä käytät sen energian siihen, että sä puhuisit sujuvasti, niin sä missaat sen, mitä mä sanoin, koska sä mietit jo sitä seuraavaa. Niin tämähän on niin kuin älytöntä. Sitten jos sä elät näin päivästä toiseen, niin se rajoittaa sun elämää ja se aiheuttaa sulle niin kuin todella vakavia mielenterveyden ongelmia ja todella vakavia niin kuin muitakin oireita, koska jos sä elät tuommoisessa stressissä koko ajan, niin sitten jotenkin tämän stigman kautta mä niin kuin haluaisin haastaa kaikki kuuntelijat ajattelemaan, että mikä se on, miksi se äänikirja, jota sä BookBeatista kuuntelet, miksi se lukija ei voi änkyttää, miksi meidän uutisten lukijat ei änkytä. Onko sulla semmoinen ajatus, että kun sä menet puheterapiaan, niin se puheterapeutti ei voi änkyttää? Mitä sä ajattelet lääkäristä, joka änkyttää? Ajatteleksä sä, että hän on vähän huonompi lääkäri kuin semmoinen, joka ei? Koska tutkimusten perusteella ihmiset ajattelee näin. Että jos lääkäri änkyttää, hän on huonompi lääkäri kuin sujuvasti puhuva. Sama juttu asianajaja kohtaan. Jos asianajaja änkyttää, hän on epäpätevä. Ei oteta sitä. Mä häviin tämän keissin ihan varmasti, koska hän änkyttää. Eli miksi te näin ajattelette, jos te näin ajattelette? Ja tämä on niin kuin semmoinen ensimmäinen steppi, joka mun mielestä jokaisen pitäisi tässä yhteiskunnassa ottaa ja lähteä kyseenalaistamaan sitä, että mitä mä niin kuin ajattelen, että mikä on ns. OK ja mikä taas ei ja kuka sen on sun päähäs syöttänyt sen pajunköyden. Joo. Ihan mahtava puheenvuoro. Kiitos. Meinasin jopa kirjoittaa tuossa lopussa, mutta joku roti minullakin. No, ei nyt sentään semmoista. Kiitos Nelly aivan mahtavista puheenvuoroista. Tämä on ollut kunnia ja ilo saada sut tänne meidän podcast-vieraaksi. Kiitos. Tämä on ollut minullekin silkkaa iloa. Kiitos, että sain tulla. Nämä on tärkeitä asioita ja tietenkin tutkijan tehtäviin kuuluu myös yhteiskunnallinen vaikuttaminen. Ja mun mielestä tämä on sitä parhaimmillaan. Me tänään opittiin änkytyksen tieteellisestä perustasta, mutta änkytyshän on hyvin heterogeeninen häiriö. Eli se ilmenee kaikilla eri ihmisillä niin kuin hyvin erilaisilla tavoilla. Ja siksi meidän tämän podcast-sarjan tulevissa jaksoissa me tullaan kuulemaan näitä erilaisia tapoja änkytyksen ilmentymistä ja erilaisia kokemustarinoita. Seuraavassa jaksossa aiheena on änkytys aikuisuudessa ja nuoruudessa ja mukaan tulee asiantuntija aiheesta. Kiitokset kuulijoille ja katsojille ja jos haluatte nähdä lisää änkytyskontenttia, niin seuratkaa Säytä
Facebookissa, Instassa ja ehkä muissa tulevissa sosiaalisissa medioissa. Moikka!